ohjeen. Simsalabim. Simsalabim. Minkä ohjeen kaivat esiin? Tämän meidän uuden ohjeen. Noniin, okei. Okay. Noniin, eli tämä on siis Kottoneita ja muitakin matskuja -niminen YouTube-kanava. Ja tämä on tämmöinen infojakso koskien meidän koko vuoden kestävää yhteisneulontaa nimeltänsä Yhteinen ohje 2026 Kalla. Muutama sekaantuminen on ollut tässä, että on vahingossa saattanut meikäläinenkin laittaa ilmainen ohje, mutta yhteinen ohje on se oikea Yhteinen ohje 2026 Kalla. Ja mehän toteutetaan tätä yhteistyössä Boutique Frillan kanssa. Kyllä. Ja hommahan toimii niin, että joka kuukaudelle valitaan joku ilmainen ohje neulottavaksi meillä ja sitten Boutique Frilla tarjoaa siihen kyseiseen ohjeeseen sitten ihania tuotepaketteja, mitä voi sitten tilata sieltä heidän nettikaupastaan ja tai sitten halutessaan nämä voi neuloa ihan mistä langasta haluaa ja osallistua sitten näihin arvontoihin molemmilla tavoilla. Eli meillä on siis joka ikisen kuukauden liittyen sitten joku arvonta ja arvoimme juuri kaikkien nurmilintuhuivin osallistuneiden kesken. Niin, osallistujien kesken, eli valmis ei tarvi olla, kuva pitää löytyä. Tässä on Heli. Tässä on minun huivini, eli kaikki, jotka ovat tähän nyt osallistuneet, ovat osallistuneet arvontaan ja meillähän on voittaja. Ja voittajahan oli sellaisella nimimerkillä Instagramissa oleva Kuutaria. Ja Kuutarian huivi oli tommonen ihanan sininen, sievä, kaunis. Paljon onnea. Onneksi olkoon. Olet voittanut aivan ihanan paketin, eli 2 kappaletta villanekkuja 50 grammaa. Otetaan tuo pois tuosta. Ai että. Ja tämä on värissä pelarkoon ja tämä toinen on vappuheila. Ja äläpäs tärkeä. Ja sitten sen lisäksi ihana Pinjo Designin kerros. Laskuri kullanvärinen pässi. On hieno palkinto. Ihana palkinto. Mä laitan viestiä Messengerin kautta Kuutarialle ja... Messengerin? Eikö mikä täältä Instagramin kautta. Niin, Instagramin viestiä. Instagram-viestiä, kyllä, Messengerin kautta. Messengeri kuuluu Facebookiin. No, se pokkiin. Ei, kyllä me olemme siis Instagramissa suorittaneet arvonnan ja Instagramissa sitten tosiaan voi laittaa viestiä suoraan meillekin, jos näkee tämän, että ja Sirpa aikoo olla aktiivisena, niin se laittaa viestiä. Niin paljon onnea, aivan ihanan paketin voitit kyllä. Tuo on niin iso ja kattava, että se saa mennä sellaisenaan sitten. Ja todellakin edelleen se, että kun tämä on yhteistyötä sen Boutique Frillan kanssa, niin Boutique Frilla naiset ystävällisesti postittaa nämä. Eli kun voittaja saa viestiä Boutique Frillalta, niin kysymyksessä on tämä arvonta palkinto. Ja nyt aikataulusta en silleen hirveästi osaa sanoa, mutta ensi viikon aikana varmaan postitetaan kuitenkin, että kyllä. Kova tavoite olisi päästä itsekin siellä käymään. Yes. No niin. Joo. Mutta mennäänkö nyt kesäkuun yhteiseen ohjeeseen? Ei mennä. Mennään ensin toukokuun yhteiseen ohjeeseen. Eikö sä ollut sä et ottanut paitaa mukaan? En. Joo, no mä voin näyttää, kun toukokuun meidän yhteinen ohje on tämä paita. Kyllä. Niin sen verran, että mä oon saanut tämän valmiiksi. Joo, ai että. Eikö sä tajunnut? En. Mä en ottanut niitä mukaan. Ja siis tämähän on siis kesäpaita vai villapesuohjelma. Ja
meillä oli nyt vielä yhteistyö myös villapesuohjelman kanssa sillä lailla, että sovittiin, että neulotaan nyt porukalla näitä villapesuohjelman suunnittelemaa tätä perusteepaitaa, mikä on aivan ihana. Ja minullekin tämä on valmistunut ja tämän minun värinimini on Black Currant Mausse ja eli musta herukka vaahto ja pohja on haiku. Ja mulla on tähän mennyt ihan tasaan 200 grammaa, ei jäänyt yli kuin varmaan 50 senttiä. Ja mä oon tehnyt tämän vähän niin kuin L ja XL väliltä. Että aloitin XL, sitten huomasin, että tulee iso ja sitten vaihoin vähän pienempiä silmukoja. Hyvä tuli, mutta tosiaan ja kukat on sitten kirjannut tuohon tuommoiset, kun sattuu tuo väri olemaan, oli jostakin Tropsin langasta, en muista mikä, aika paksu tuommoinen, mutta tämmöinen ihanuus. Mutta meillä olikin tästä jo kuva, mutta jos haluatte osallistua, tai kun haluatte osallistua tietenkin meidänkin arvontaan tähän liittyen, niin muistakaa laittaa sinne meidän julkaisun alle kuva ja kommentti ja linkata meidät, niin sillä lailla pääsette osallistumaan Piinio Designin tuotteeseen, mikä on nyt sitten tämän toukokuun yhteinen ohjekaal. Mä katsoin, että onko tuo on niinku samanlainen. Onko? Niin näyttäisi on. No niin, eli siis korvikset. Mä otan sen korvikset ja sitten tämmönen ihkusilmukkamerkki. Nämä korvikset on tämmöiset, minkä väristä nämä vihreät on? Olisiko joku päärynäpehmis? No niin, päärynäpehmis korvikset. Tämä on nyt sitten palkintona tulossa siihen toukokuun. Ja siihen voi olla, että me kaivetaan, kun meillä on tämmöinen yllätyspussi. Neulien yllätyspussi, niin täältä sitten vielä joku lisää juttu sitten kaivamme tästä näin kaveriksi. Tuolla oli tosiaan Haaparannan neuleleirillä tämmöisiä pajuidean yllätyspusseja, missä oli kyllä tosi ihania kaikkia tarroja ja kortteja ja kaikkia semmoista pikku silmukkamerkkiä. Siis ihan todella kiva paketti. Mutta semmoinen on siis tosiaankin, että muistakaa laittaa. Ollaan nähty kyllä, että paitoja todellakin on neulottu ja meitäkin on kivasti sinne merkitty, mutta muistakaa myös, että laittakaa se kuva sinne meidän julkaisun alle. Tai kommentti, että on neulonut, niin sitten me pystytään sitä sitten katsomaan, että näin on tapahtunut. Ja joo. Varmaan sitten semmoinen normijakso kuvataan tässä, kunhan ehditään varmaan tulevalla viikolla. Niin joo, siis ihan meillä on paljon on kertonut. Meillä olisi asiaa, että esiin tämä, mikä mulla on päällä, mutta palataan tähän sitten seuraavissa jaksoissa. Niinpä, mutta tosiaan. Mutta mennäänpä tähän kesäkuuhun. Mennään kesäkuuhun. Eli olemme valinneet kesäkuulle yhteinen ohje 2026 Kalin neuleeksi. Ihanat Summer Sneaker Socks with Ruffle. Eli kesäsukat tuommoisella röyhelöllä on tuo ohje. Ja Boutique Frilla todellakin tarjoaa siihen sitten lankavaihtoehdoksi tätä Sulovuulin haikua. Ei tuo väärä kyltti. Hetkinen. Villanekkuahan tämä on. Ei, olko tuo oli ihan oikea kyltti sulla tuo? Eikä ole, kun se on Black Currant Mausse. No mulla on tässä. Tää on Sulovuuli haikua värissä kukkiva kunnas. Selvä. Eli tämmöiset ihanat, hyvin näkynyt värit niin tässä. Näkee, on kyllä pilvinen sää ulkona ja aivan erillä lailla näkee. Sitten siihen kuuluu siis tuo samainen, mikä on tuossa arvontopalkinnossakin, niin tämä sama tämmöinen ihana välinen passi. Sitten minusta me emme sitten vielä tiedä. Niin. Mutta se
että onko siellä sitten teetä tai jotain, niin se selviää. He varmasti esittelevät asiaa tässä piakkoin. Ja tosiaan No, tämähän on sitten semmoinen vähän niin kuin resepti. Eli se ei ole semmoinen aloittelijaystävällinen, missä olisi kaikki asiat hirveän siis, niin kuin auki kirjoitettu. Eli vaatii jonkunnäköistä entistä neulomistaitoa. Ja Entistä. Tai nykyistä neulomistaitoa. No niin, näillä mennään. Ei mitään. No niin, elikkä siis ja sitten tässä juuri itse asiassa tänään on värkännyt ja ajattelin, että näytän teille tätä tämmöistä palapeliä, mitä tässä nyt on tullut, kun minä aion tehdä, niin me kannustetaankin Sirpan kanssa nyt tähän muokkaukseenkin. Kyllä. Elikkä tosiaan minähän aion siis tehdä siis teen tämmöisellä pinkillä, mikä on muuten kans näitä pohjoisen väri tammikuusta jäänyt ylilanka, teen sitten siitä tämän aloituksen. Eli siihen tulee tuommoinen ihana nyppyreuna. Ja minä muokkasin, mä en ole tehnyt tuohon joustinta. Sirpa on tehnyt joustimella. Joo. Mulla on täällä joustin. Oho, miten se näkyy? Tuolla takana. Ja sitten käännisin. Ja sitten siinä on se nirkkoreuna, se on kyllä sievä, aivan mahdottoman sievä. Ja sitten nyt tässä vaiheessa, kun mä oon toisen kääntänyt, niin ilmeisesti Sirpa varmaan jo tietää, minä en vielä tiedä, niin miten tämä nyt yhdistettiin, kun mulla on tässä se röyhelö. Olethan sinä nyt päätellyt? Olet, joo, kyllä. Tai siis päätellyt, kun kolme on, eli tässä on nyt se 30 silmukkaa, niin panitko sä ne kaikki kolme niin yhteen? Niin, siis senkin mä tein muuten, että tämä pitää neuloa ensin valmiiksi ja sen jälkeen tehdään vielä nurjakierros ja sitten Okei, no niin, kato, mä en ollut lukenutkaan. Sä et ole lukenut? No katoppa, mutta senkin että sen voi tehdä myös näin, kun minä en jaksa poimia niitä, niin mä siis suoraan loin suoraan turkkilaisella aloituksella sinne siis tämän, jätin tämän siis kaapeli, Herra Jumalassa puhua yhtään. Kaapelin siis jätin tänne, siis että tein kaapelille suoraan, niin mun ei tarvitse poimia tästä, nyt kun tähän tehdään tää nirkkoreuna, että eli se on niinku valmiina, eli nyt minä siis näköjään neulon tämän yhteen ja sitten teen sen nurjan kerroksen ja sitten yhdistän tänne toiselle puolen tämän ja sitten otan käyttöön tämän. Ja ai että. Ja sitten mä aion myös muokata sen, että mä teen hieman ohjetta pitemmän tämän varren. Pikkusen tein minäkin. Joo. Ja sitten minkälainen kantapää tässä nyt olikaan? Tässä on siis kantapäänä, sanotaanko kantapäätä nyt tiimallasi kantapääksi? Joo. Sanotaan. Joo, ja oman jalkaani kyseinen kantapää ei oikein kivasti istu, tai mä koen, että se niin kuin valuu se sukka pois jalasta, mutta että niin kuin Heli sanoi, niin kannustettaan muokkaamaan ja tehkää sellainen kantapää sukkaa, mikä tiedätte, että se itselle tai kenelle ikinä teettekin, niin sopii. Ja mikä on hyvä kantapää, niin tämä ohje kyllä mahdollistaa sitten sen. Tässä on hyvin yksinkertainen sitten tuo loppuosa. Joo, ja sitten siinä päällehän tulee tuommoinen pieni pintakuvio. Kyllä. Niin senkin voi tehdä tai olla tekemättä. Siinä on vissiin vaan oikea ja nurjaa. Kyllä, joka toisella kierroksella tehdään, että 3 oikein yksinurin, 3 oikein yksinurin. Ja sitten seuraavalla kerroksella vaan kaikki oikein, niin tulee sitten tommonen. Joo. Ja minä tein sitten tämmöisellä ristiin vahvistetun ranskalaisen kantapään tähän. Niin vähän silleen ehkä kivasti mätsää tuon pintaneulen kanssa tuo kantapääkin kivasti. Totta. Ja nyt kun mä tein tätä, niin saanko sen verran sanoa vielä jatkoja, niin mulla kävi mielessä sitten sellainenkin, että mä tykkään näistä röyhelöistä. Niin tällä idealla voisi tehdä aivan hyvin sillain, että tekee tämän yhden tämän takaröyhelen eri värillä ja sitten tekisikin eteen toisen röyhelön eri värillä. No totta. Vähänkö tulisi hieno? Jep. Ja sitten siis mähän tein muuten ohjetta pitemmän myös tämän röyhelön, Koska mä halusin siihen kanssa vähän pituutta, niin tein vähän pitemmän. Eli tosiaankin siis tämähän on aivan avoin, että voi tehdä kyllä niinpä.
juurikin, mutta tämä on semmoinen reseptityyppinen, mutta että ihanat kesäsukat, niin siis ihanat. Kyllä tosi kauniin näköiset, kattokaapa nyt tätä se Sirpa on ehtinyt neuloa valmiiksi, niin voi vitsi, kyllä on sievä. Joo, ja haiku on kyllä lankana ihan älyttömän hyvä lanka. Mä kyllä tykkään, se on semmoinen mukavan, niin kuin, miten sen sanoisi, sopivan pehmyt. Niin, eikä kuitenkaan semmoinen liukas luuro. Ei. Tämä, ja sitten kyllähän tämä niin jotenkin, joka on viimeistelyn näköinen, kun tuossa on tuo nirkkoreuna ja kaikkea. Ja kukapa estää, että vaikka aloittaisikin varpaista varteen päin ja ihan samalla lailla, ei mitään ongelmaa. Ei että tosiaan hyvin voi tehdä niinkin. Mutta tosiaan tämmöistä palapeliä tämä yhdessä välissä vähän alussa on, mutta se kyllä kruunaa sen niin hyvin, että kyllä kannattaa tuo palapeli rakentaa. Joo, ja kun Heli tuossa sanoi, että vähän vaatii silleen, että ei nyt ihan ensimmäisillä sukilla kannata lähteä tätä reenaamaan, mutta että niin kuin kannattaa ottaa elämässä haasteita ja sukaan tekemisessä myös. Niitä näyttää tulevan. Joo, ihan vaikka ei otakaan, mutta että niinku, joo, kiva resepti. On. Ja lähtekääpä mukaan neulomaan. Ja sitten käykää postaamassa sitten niiden meidän julkaisujen alle, että olette mukana. Niin. Ja tietenkin omalle seinällenne myös kans kuvaa keskeeräisestä tai valmiista työstä. Kyllä, eli merkatkaa se Heijelha ja Sirpa Kuopus sinne. Ja tosiaan me Sirpan kanssa, kun me ollaan neulottu nämä sukat valmiiksi, niin taas laitetaan sitten semmoinen kuva, minkä alle voitte sitten halutessa käydä vielä kommentoimassa, niin se varmistaa sen, koska tämä niin kuin tiedetään, tämä Instagramin feedi välillä sitten ei välillä ihan niin kuin alaa, mutta sieltä näkyy kyllä kaikki sitten, kun panee sinne kommentteja. Ja tämä ohjehan siis on semmoisen kun mikä tämä tekijä nyt olikaan, joku www.tanjaskinbach.fi, eli joo, Tanja Steinbach, eli varmaan joku saksalainen. Sommersneaker-socken. Joo, ja tosiaan ja ilmanen malli. Ilmanen on, että ja varmaan näitäkin on osa jo tehnyt, mutta mä oon tehnyt yhdet, mutta niistä tuli liian pienet, niin mä annoin ne tytölle, että niin mä oon oikein halunnutkin koko ajan tehdä siis uudestaan nuo, että ja siis tässä kuussahan on siis nuo neulefestaritkin. Eikä oo. Kesäkuussa. Anteeksi, tämä jakso tulee ulos. Tässä kuussa on neulefestaritkin jo, että tuommoinen pikkuinen kiva neulottava myös sinne. Kyllä. Helppo sitten kuitenkin, kun pääsee siitä alusta eteenpäin, niin sukat semmoiseen moodiin, että niitä pystyy siellä sitten neulomaan. Kyllä. Joo, siinä taisi olla siis vielä palkinnosta sen verran, että todennäköisesti liitän tähän kuvaan sitten, että mikä on tämän kesäkuun arvontapalkinto, mutta jos en liitä, niin sitten se liittyy johonkin muuhun ja ilmestyy joskus muulle, mutta Mutta palkinto anyway. Palkinto on tulossa, että kannattaa osallistua ja siis ihanan värinen lanka. Aivan. Mä jotenkin ajattelin, että tässäkin, siis että jos tekee vihreänkin vaikka röyhelön, tästä saa niin monen, tätä saa väännettyä niin monen ja miksei voisi tehdä mohairesta ton röyhelön. Aivan. Ja tosiaan että kaksivärinen. Joo, mä ajattelin, että mä teen tuosta varmastikin jäälankaa niin sen verran, että ehkä saa toisetkin ja jos ei saa, niin sitten jostain muusta, mutta että tosiaan kun tekisi röyhelön tähän, sitten tekisi toisen röyhelön. Ja mikä ettei tuon röyhelenkin voi tehdä sitten silleen, että tosiaan niin kuin mä teen aika monesti, että mä teen sen nurjan kierrokset ja tekee jälkijättöisesti. Todellakin voi, että eikä se ole yhtään sen vaikeampaa, että ei. Sen vaan tekee sen nurjan kierroksen, siitä on helppo sitten poimia ne. Tässähän tosiaan aloitetaan näin, että ohje lähtee tai resepti lähtee, että ne on 90 silmukkaa tai
3 ja on mulla tässä, mä laitoin tähän nyt 32 silmukkaa, tai siis 64 silmukkaa, niin mä tein tähän 96 silmukkaa tähän alkuun, kun tässä sitten 3 oikein yhteen neulotaan sitten viimeisellä kierroksella. Se on aika tiukka, mutta virkkuukoukulla helpoin tehdä. Mulla oli vähän vaikeuksia muuten tehdä niin kohdista tiukkaa neuloa, mutta virkkuukoukulla oli hyvä sitten vielä niitä 3 oikein. Oliko se peräti nuriin yhteen? 3 nuriin. Oliko? Mä tein kylläkin 3 oikein. No, anyway, mutta... Ja mikä ettei voisi tehdä silleenkin, että nostaa 1, neuloo 2 yhteen ja nostaa sen sitten sen neulotun silmukan yli, niin saa, kunhan saa siis 3 neulottua yhteen siellä viimeisellä kierroksella, niin ei tarvitse säätää. Se on kyllä totta. Nyt me toivotetaan teille hirveästi kaikille neuleintoja. Huomenna aamulla mä ajastan tämän kello 6.00 ulos tämän, ajan ulos tämän kello 6.00 tämän videon, niin saadaan heti käyntiin. Heti kesäkuun alusta ihanasti käyntiin tämä meidän yhteisneulonta. Ja tosiaan me Sirpan kanssa palataan kyllä todellakin pian linjoille, että meillä tulee oikea jakso. Normijakso tulee hyvinkin pian, että niin, sitten kerrotaan kaikkea muutakin ihanaa. No niin, yes, moikka!